älkää välittäkö mun sairaan nopeasta laseista. Kakas! Kaikki eri suuntaan. Kakas! Voilà! Tänään reagoidaan teidän kommentteihin. Luetaan kommentteja. Joku tällainen vähän niinku Q&A-tapainen video. Osa on siis näpistä ja osa on Meidän videon kommenteista. meidän videon kommentteista. Tai videoiden. Mitä muuta me tässä enää odotetta, kun aloitetaan? Miksi tää lyhyen on koko ajan aurinkolla sit? On. Kysytty kommentti. Se on kysytyin. Eli Kyllä. On. Enpä tiedä. Tää ei oo sitten kysymys, mutta Me otettiin silti. tää on hate-kommentti, josta kaikki tykkää. Ja se aikuinen häpesi varmaan silmät päästään, kun näki, että julkaisit tämmöisen videon. Ei! Ei hävennyt. Ei hävennyt. Hän teki nauro. Niin, oli vähän se häpeämistä. Varmaan. Ei. Mietitään. Mitä asiaa me ajatellaan joka päivä? Koulua, sitä ei voi unohtaa. Ei voikaan. Joo, koulua. Kauheita, varsinkin kun on kokeita. Yksi Sarvinen! Minkä ikäisiä ootte? Mitä se sulla oikein kuuluu? Käyttekö glitteristä? No kyllä se menee. I hate it! En käy, tylsää, en käy. Se on sit niin. Entä sä? Ei kun pidä! Ei mä en jaksa vastata, mä en jaksa puhua enää. Onko Jelja sai kaksosia vai onko kaikki tyhmiä? Mitäköhän se olis? Mitä sä lupasit meidän? Okei, itse mä sanon, että kukaan ei tule kysyä, kun eka minä sanottiin, että me ollaan kaksosia. Kukaan! Ei enää ikinä kysy sitä. Eli vastaus on, että he ovat kaksosia, mutta me emme ole tyhmiä. Tule sinä sieltä. Magic! Eka hyvä video. Nice! Kiva, että jostain videosta tuli. Onks tyhmä? Ei. Olen. Vähän. Vähän. Olen. Tosi paljon. Tosi paljon. Liikaa. Liikaa. Etyvästi. Mutta me emme